miksi pitää humpata sitä kaasua? Täältä kun selataan akun lämpötila, niin tää näköjään kertoo, että okei. No niin, tässä me ajellaan jonossa niinku köyhän talon porsaat. Ai. Tervetuloa Autohullun Autopodi-kanavalle. Tällä ensimmäisellä ajopäiväkirjan videolla me ajetaan tällä meidän Eniakilla Lahdesta Kuusamon kautta Leville ja takas. Me ajetaan tää reissu meidän Eniakilla. Tää on Skoda Enyaq RS 85X. Me on ajettu tällä yhteensä tähän mennessä jo noin 25 000 kilometriä. Ja olipa meillä se edeltävä auto myöskin Enyaq. Ja sille käytettiin ehkä toiset 25 tonnia. Eli meillä on Enyaqista kokemusta suurin piirtein 50 000 kilometrin matkalta. Hyppää kyytiin, niin sä näet missä kaikkialla me tällä Enyaqilla seikkaillaan. Ja kuulet samalla, että minkälainen auto tää Enyaq oikein on. Ei muuta kuin lähdetään matkaan. Kaikki matkat alkaa aina siitä, että painetaan tosta toi kaista-avustin pois päältä. Pum. Ja toinen asia, niin mä tykkään olla ilman kenkiä, niin läpärit pois jalasta. Että. Sitten laitetaan navigaattoria haku Kuusamo. Mä tykkään käyttää Google Mapsia. Kuusamo! 705 kilsaa, 7,5 tuntia ja 605 ollaan perillä. Käänny vasemmalle rampille kohti. Joo, no tuossa alussa mainita, että lähdettiin liikkeelle totta kai täydellä akulla ja rangi näytti joku 523 kilometriä. No, matka jossa se toki sitä laskee, mutta täydellä akulla lähdettiin liikenteeseen. Joo, eihän tässä kaikkea muista heti kun ensimmäistä videokuvaa, eli nollataanpa toi rippimittari, kun lähdetään reissuun. 16 000 on näköjään tuosta edellisestä nollauksesta. Niin nollataanpa se nyt tähän kohtaan, niin nähdään paljonko ollaan ajeltu tällä reissulla. Miksi tää ei nollaa? No niin. Sitten kun päästään kotiin, niin katsotaan paljonko meillä on kokonaismatka ja kokonaiskulutus. Niin tästä Google Mapsista sen verran unohdin mainita, että mä tykkään tätä käyttää enemmän kuin sitä auton omaa navia. Ainakin tietyissä tilanteissa, koska tää näyttää kivemmalta. Tässä on tää satelliittinäkymä. Ja toinen juttu, niin tää Google Maps varoittelee noista kameratolpista. No joo, auton omassakin navissa on kameratolppa häälöitykset, mutta se toimii tosi epävarmasti. Ei siihen voi luottaa kyllä ollenkaan, niin tällä Google Mapsilla silleen kivempi ja lainausmerkeissä turvallisempi ajella. Ja jos ihmettelette, miksi meillä navi ylipäänsä on käytössä, niin joo, tuttu reitti ja ei tarvitse kyllä opastuksen takia kartta olla, mutta tästä on kiva seurata aikaa, että kauanko menee vielä, että ollaan perillä ja paljonko vielä matkaa jäljellä, niin sen takia navia on ihan kiva käyttää. No niin, nyt kun ollaan päässyt tässä muutaman 10 kilometriä ajettua eteenpäin, niin ajattelin alkaa kertoa tästä autosta vähän lisää. Tällainen Skoda Enyaq ja RS-malli varsinkin, niin tää on tosi hyvä matka-auto. Tää on ensinnäkin katumaasturi. Tää on iso auto, painava auto. Tää menee vakaasti tiellä. Ja koska tää on katumaasturi, niin tässä myöskin istutaan korkealle ja täällä näkee hyvin eri suuntiin. Auto varoittelee siinä, että pitäisi piettää taukoa. Tää on tosiaan vakaa ajettava, eli tätä ei tarvi kuskilla paimentaa ja pitää keskittyä siihen, että auto pysyy kaistojen välissä. Et kun tälle antaa suunnan, niin se menee kyllä suoraan siihen just eikä melkein. Tämä on SUV-malli, niin tämä on toki korkea, mutta sitten yllättävän vähän tuuli ottaa tähän kiinni, eli tämä ei silleen tuulessa kovin paljon vaeltele tämä auto. Tämä on RS-malli, tässä on 250 kilowattia, 340 heppaa, ihan kivat tehot ja matka, jossa täällä on kiva ajella, koska ohitukset on helppoja tehdä. Ei tarvitse paljon hörröstellä, että missä sitä työntelee ohi. Se lisää turvallisuutta tähän ajamiseen mun mielestä. Tässä on ihan hyvät penkit. No, kun katsoo tätä istuinosaa, niin sehän on melkein suora kuin pannukakku. Tulee mieleen, että no eihän toi voi olla hyvä penkki istua, mutta kyllä tässä oikeasti on ihan kiva. Tähän löytää hyvän ajoasennon ja tässä on mun mielestä ihan hyvin tätä sivuttaistukea. Miinusta näissä penkeissä tulee siitä, että tässä ei ole tämmöistä niin sanottua tilttisäätöä kovinkaan paljon, eli penkin etureunaa ei pysty kovin ylös nostamaan. Mä tykkäisin, että se olisi vähän ylempänä kuin mitä tätä pystyy tällä hetkellä säätämään.
Ja toinen mikä miinus on, niin tässä ei ole säädettävää reisitukea. Jos olette ajanut vaikka Volvon näillä uusilla malleilla, vaikka 20-vuosimallit ja siitä ylöspäin, niin niissä on R-Designissa esimerkiksi niin sähköllä säädettävä reisituki, niin kylläpä on makea ajo-asento, minkä niihin Volvoihin pystyy saamaan. Tässä mielessä niin Skodan penkit kyllä häviää vaikka Volvolle. Tai joku Bemarin komforttipenkit, niin onpas makeet penkit. Ajo-asennosta muuten, niin tässä on hyvä ja sellainen rento fiilis, ja tänne vasemmalle puolelle kädelle on hyvä kyynärno ja sitten oikealle kädelle on myöskin kyynärno ja tätä pystyy korkeuden osalta vielä jopa säätämään, että jos on vähän lyhkäisempi tai pidempi käsi, niin sen saapi tuohon hyvälle korkeudelle. Ja mikä muuten tekee tästä hyvän matka-auton, niin tässä on hyvät ajoavustimet. Skodassa on ja Enyaqissa Travel Assistant, eli tällainen autopilotti. Ja tää pitää auton tässä kaistojen välissä ihan itsestään, eli mä voin löysätä kädet ja auto ohjaa muutaman sekunnin ajan itse sinne minne pitää. No se toki ajaa vaan muutaman sekunnin ja sen jälkeen se alkaa piippaamaan, että otahan kuski auto haltuun. Mä tykkään tätä Travel Assistanttia käyttää varsinkin näillä pitkillä matka-ajoilla, koska se tuo sitä rentoutta tosiaan tähän ajamiseen ja ei tarvi ylimääräisiä jännittää eikä tarvi keskittyä siihen, että autoa pidetään tässä kaistojen välissä. Mä oon nähnyt kommentteja siitä, että porukat ei tykkää kun auto ajaa itse, mutta mä tykkään, se tuo sitä rentoutta ja kun pääsee perille 700 kilometrin päähän, niin olo ei ihan niin väsynyt sitten sen matkan jälkeen. Tää on silleen aika ennalta arvattavaa, että mitä tää niinku tekee. Mulla on ollut aikaisempia autoja, muun muassa Tesla Model 3 ja siinähän on pätevä autopilotti, ei voi kyllä kiistää. Mutta ainakin siinä autossa, se oli vuosimalli 19 tai 20, jotain tällaista, niin se autopilotti oli välissä jopa pelottava ajaa, koska se saattoi yhtäkkiä tehdä tällaisia niin kuin, vaihtaa vähän niin kuin suuntaa ihan näkisti. Eli jos tulee joku levennyskohta, että kaistamerkintä menee vähän leveämmäksi jossain kohtaa tai ehkä häviää jopa kokonaan, niin se Tesla yhtäkkiä teki sellaisen ohjausliikkeen ja se säikäytti, että mitä ihmettä tässä niin tapahtuu. Mutta tämä Enyaq on paljon pehmeämpi, eli tällaisissa vastaavissa tilanteissa niin Enyaq joko ajaa niin suoraan tai sitten se lähtee silleen pehmeästi kaartamaan vähän oikealle. Ja jälleen kerran se tekee sitä ajamisesta sille helpompaa ja ei tarvitse niin jännittää, kun tietää suurin piirtein, että mitä se auto niin eri tilanteissa tekee. Ja esimerkkinä, kun me ollaan nyt tässä motorilla, niin kun mä painan vilkun päälle ja haluan vaihtaa kaistaa, niin tämä autopilotti eli Travel Assistantti pysyy koko ajan päällä. Teslassa se oli tosi ärsyttävä, kun aina kun vaihtoi kaistaa, niin se autopilotti lähti pois päältä ja se piti laittaa uudelleen päälle. Eli kuskella piti olla koko ajan sille aktiivinen ja tehdä jotain sen auton kanssa, että niin kuin matka jatkui sujuvasti eteenpäin. Niin tämä Skoda on tosi helppo ja kiva matka-auto, kun sen kun vaan päästelee menemään. No niin, tässä me ajellaan jonossa niin kuin köyhän talon porsaat. Tuossa on edellä aikamoinen letka-autoja ja tällaisissa tilanteissa tämä Travel Assistantti ja siinä oleva tämä mukautuva vakionopeuden säädin niin on kyllä just eikä melkein. Eli auto huolehtii, että tuo edellä ajava auto pysyy niin oikean matkan etäisyydellä, oikean matkan päässä meistä ja meikäläisen ei tarvi painella kaasua, ei tarvi painella jarrua ja koska auto ohjaa myöskin itse, niin tässä ei tarvi muuta kuin työnnellä menemään. Mutta jos edellä oleva auto vaikka jarruttaisi, niin tämä Skoda tekee sen aika pehmeästi sen jarrutuksen tai hidastamisen. Tai jos mä saan kiinni hitaammin edellä ajavan auton, niin tää tulee aika hitaasti siihen perään niin kuin tämä Skoda sitä edellä ajavaa autoa. Mulla on ollut jotain aikaisempia autoja, niin ne on ollut aika silleen teräviä. Eli kun lähestytään sitä edellä hitaammin ajavaa, niin se menee aika lähelle sitä autoa ja sitten tekee sellaisen nopean jarrutuksen ja sitten se välimatka kasvaa taas siihen asetettuun välimatkaan. Eli se on vähän sellainen niin sanotusti ehkä hyökivä monessa autossa toi aktiivikruise, mutta tässä Skodassa ja Enyaqissa varsinkin niin toimii mun makuun aika jouhevasti. Noista lisävarusteista sen verran, että ruksin tähän autoon hoodin head-up display, vai onko se heads-up display?
Mutta niin tai näin, se on hudi mulle. Ja mä tykkään tästä suuresti, koska mulla on tämän hudin myötä niin tuossa näkökentässä koko ajan nopeus, millä sillä hetkellä ajetaan. Sitten siinä näkyy vallitseva nopeusrajoitus, kuinka lujaa tai hiljaa meillä pitäisi tällä hetkellä ajaa. Sitten siinä näkyy tuo nopeus, mikä on asetettu tuohon cruiseen tällä hetkellä. Ja sitten siinä näkyy myöskin tuo navigoinnin ohjeet, eli se näyttää koko ajan välimatkaa seuraavaan risteykseen. Ja siinä näkyy tuo tien tai risteyksen nimikin mukana. Lisäksi tässä hudissa on AR-toiminto, eli Augmented Reality-toiminto. Eli se tuo tuohon tuulilasiin esimerkiksi nuolen sen merkiksi, että juuri tosta kohtaa pitäisi kääntyä vasemmalle taikka sitten oikealle. Ja kun lähestytään sitä risteystä, niin se nuolen koko kasvaa. Ja sillä tavalla se vielä korostaa, että se on juuri tossa se risteys, mistä meillä pitää kääntyä. Sitten siinä näkyy myöskin, kun tämä Travel Assistantti laitetaan päälle, niin se näyttää sellaiset tavallaan niin kuin kaistan näköiset merkit. Eli se vahvistaa kuljettajalle, että nyt on Travel Assistentti päällä ja auto on tunnistanut, missä me mennään ja se on niin kuin aktiivisena silloin se ohjaus päällä. No joo, sit asiaa latauksista. Auton latausnopeuteen vaikuttaa muutama asia. Esimerkiksi se, että kuinka lämmin tai kuinka kylmä auton akku on. Ja nyt kun me katsotaan täältä Skodan näytöltä, tänne on tullut tällainen sovellus. Täältä kun selataan akun lämpötila, niin tää näköjään kertoo, että okei, akku on 21 asteinen ja optimaalinen, eli nyt jos ajelisi laturille, niin akku on niin oikeassa lämpötilassa ja se latautuu niin nopeasti kuin se vaan sillä hetkellä on mahdollista. Ja sitten kun me katsotaan täältä vielä tarkemmin, mulla on täällä pikatoiminnoissa tällainen latauspikavalikko, niin täältä se löytyy tieto, 119 kW on tämän hetken latausnopeus, jos nyt ajelisi laturille. Meillä on virtaa akussa 46% ja sen takia tämä latausnopeus on vähän alhaisempi. Eli tässä kun me ajellaan Kuopioon vielä sellainen joku 80-100 kilometriä, niin akkuhan tässä vielä tyhjenee, joten toi latausnopeus sitten nousee. Eli latausnopeuteen vaikuttaa akun lämpötila sekä kuinka paljon siinä akussa on sillä hetkellä virtaa. Lisäksi, jos nyt olisi vaikka talvi, tai ainakin kylmempää kuin tällä hetkellä, nyt on 19 astetta toi lämpötila, niin tässä optimointinäkymässä olisi nappi, millä voi laittaa sitten akun lämmityksen päälle, ja se lähtisi lämmittämään akkua sitten optimaaliseksi, ja se nostaa sitten tätä latausnopeutta sitten sen mukaisesti. Kaikissa Eniaceissa tätä akun lämmitystoimintoa ei ole olemassa, eli näissä 85-malleissa, niin kuin tämä meidän Eniac, niin sellainen löytyy, mutta Eniac 60-malleissa, Eniac 80-malleissa sitä esilämmitystä ei ole. Ja sellainen pieni detaili, että akkua voi lämmittää tosiaan auton omalla lämmitystoiminnolla tai sitten lataamalla. Ja kolmantena vaihtoehtona akulämmitykseen on ajaminen, mutta tälleen normaalissa matka-ajossa niin sitä akkua ei käytännössä oikein kyllä pysty lämmittämään, mutta jos tekisi rajuja jarrutuksia ja rajuja kiihytyksiä niin kuin peräjälkeen, niin se nostaisi akun lämpötilaa jonkun verran, mutta ei lähellekään niin paljon kuin sellainen varsinainen oikea akun esilämmitys. Joten jos ajelette paljon matka-ajoa, ja erityisesti ehkä talvella, mutta jos ajatte paljon matka-ajoa, niin hankkikaa sellainen sähköauto, missä on akun esilämmitys, niin se nopeuttaa sitä latausta. Tulee nopeampia stoppeja ja matkanteko on nopeampaa. No niin, tässä aletaan lähestyä Kuopiota. Tuo on aika tylsä väli tää Lahti-Kuopio, eikä tässä ole oikein silleen mitään kuvattavaa, mutta tosiaan nyt ollaan laturista niin 18 kilometrin päässä. Ja 12 minuuttia meillä on vielä laturille matkaa ja me mennään Ionetin laturille tässä Kuopiossa ja Kajaanissa ja itse asiassa myöskin sit kun me jatketaan Kuusamosta Leville, niin me mennään Rovaniemellä ja Levillä vielä Ionityn latureille. Ja miksi just Ionityn latureille? No, mehän ollaan perheen kanssa tällaista
vihreätä kansaa, eli mehän melkein asutaan tuolla Prismassa ja kerätään bonuksia viimeistä päivää. Palkka menee melkein suoraan aina Prismaan. Mutta se mikä näissä S-latauksen latureissa on haasteena, erityisesti täällä pohjoisessa, niin noita töpseleitä on aika vähän ja ne on monestikin aika varattuja. Joten sitten kun sinne menee lataamaan, niin jos sitten löytyy 1-2 tyhjää töpseliä, niin lataus on kuitenkin aika hidas, koska siellä on muita autoja lataamassa. Niin Ionetillä riittää kapasiteettia ja vaikka niitä latureita, eli niin sanottuja töpseleitä on ehkä vähän vähemmän kuin jossain muualla, niin siellä se ruuhka purkautuu aika nopeasti, koska siellä on kuitenkin riittää sitä latauskapasiteettia. Eli Ionetillä ei monestikaan tarvitse jonottaa, käytännössä ei koskaan. Ja mä otin, nyt kun meillä tällainen spessureissu tässä, niin otin Ionetilta ton sopparin, eli se on 12 € kuukaudessa ja sillä saa ladata hintaan 24 senttiä per kilowattitunti. Ja tuossa räknäsin, niin tällä reissulla se tulee halvemmaksi, vaikkakin siinä on se kuukausimaksu mukana, koska tässä tulee kuitenkin se 2500 kilometriä ajettua, niin tämä Ionetin soppari tulee halvemmaksi kuin vaikka se S-lataus, joka on noin 37 senttiä, riippuu vähän paikasta, niin per kilowattitunti. Eli kohta ollaan Ionetilla ensimmäinen lataus, jännittää mitähän meille käy. No niin, siinä se Ionetin lähestyy. Ollaan Kuopiossa. Ja kyllähän mä tuossa äsken juksutin, eihän näissä latauksissa ole eihän näissä ole mitään ihmeellistä ja jännitettävää. Ei muuta kuin autotöpseli ja ihmiset ja matkustajat pikkutauolle. Jahas, onkohan täällä töpseleitä vapaana? Täällähän ei ole yhtä autoa laturissa. Kylläpäs kävi tuuri. Miten päin tänne pitää ajaa? Ajetaanpa tällä. Mä tykkään, että autossa tää latausportti on tuolla takana ja näissä Skodissa se on tuolla oikealla puolella takana. Jo en tiedä näkyykö teille kamerassa, mutta 32% jäi vielä rangea, 149 kilometriä ja ajettiin mitäs tänne Kuopioon tulee, 200, onko se melkein 300 kilometriä. Kesällä tää menee ihan ilman stoppia tää etappi, mutta talvella on siinä ja siinä. Jos on kovat pakkaset, niin joutuu tuossa välissä kerran pysähtyy lataamaan ihan hetkeksi. No toisaalta tällainen 300 kilometriä on aika pitkä siivu ajella yhteenmenoa. Tässä tuntuu, että pitää vessaan päästä, on aikamoinen vessahätä. Joten silleen ihan nämä nykyautot, niin näillä kyllä ajelee ihan tälleen ainakin meidän perheen ja meidän talouden biorytmien mukaisesti, ei mitään ongelmaa. Mutta lähdetäänpä katsomaan tuo lataus, miten me saadaan Ionetissa lataus käyntiin. Täällä on aika kirkasta, ei tässä taida saada puhelimen näyttöä näkyviin, mutta eipä tässä sen kummempaa sinälleen ole, kun täältä näkyy se ehkä. Niin täältä vaan mennään Ionetin sovellukseen ja valitaan tää latauspaikka. Katsotaan täältä muuten tää töpselin numero, tää on numero 4. Selataan täältä, tosi huonosti näkyy, mutta valitaan tuosta tuonne numero 4, Continue ja Order ja Pay. Se ottaa tuommoisen 40 € kateenvarauksen näköjään tää Ioneti. Jaha, vaatii ainakin ensimmäisellä kerralla tunnistautumisen. Pistetään kuva hetkeksi pois. Tunnistaudutaan verkkopankki. Noin. Tässä nyt tosi huonosti näkyy, kun aurinko paistaa. Näkyykö tässäkään paremmin, mutta nyt se odottelee, että lyödään töpseli kiinni ja mehän lyödään. Nyt loppuu kyllä kädet kesken. Saadaanko me tällä tavalla jotakin aikaiseksi? Ajelin näköjään just naftisti, saadaan johto tänne kiinni. Mennään kurkkaan, että mitä täällä näkyy. Auto on yhdistetty ja preparing to charge. Kylläpä ärsyttävästi heijastuu tuo aurinko. Mutta ei tässä kummempaa draamaa ole. Tosta se lähtee kohta lataamaan. Ja näin. 32 pinnaa akussa virtaa. Tuossa pitäisi kohta näkyä tuo latausteho. En tiedä näkyykö tässä valossa, mutta 50 kilowattia, 61, siitä se lähtee nouseen. Nyt on jo 100, 111, 117 ja niin edelleen. Ei tossa sen kummempaa on, enpä jää päivystään. Meillä on mukana koira,
joten annetaan auto latautua. Muu perhe lähti tonne vessaan. Mä lähden käyttämään koiraa tuolla puskassa. Sitten on meikäläisen vuoro lähteä vessaan. Näissä Ionitin latauspaikoissa on sellainen huono puoli, niin kuin vaikka täällä Kuopiossakin, että tää laturi on täällä Sittarin vieressä, vähän täällä syrjässä. Täällä ei ole mitään huoltoasemia ja silleen niin luontaisia taukopaikkoja. Koiraa täällä toki pystyy käyttämään, mutta meilläkin on tuossa vaikka eväät mukana, niin sämpylät ja juomat, niin täällä ei oikein silleen paikka, missä pääsisi istuskelemaan ja syömään ne eväät. Jos vertaa noihin APC-latauksiin, puhuinko mä aikaisemmin muuten S-latauksesta, pahoittelut siitä, niin ne on luontaisia taukopaikkoja ja siellä pääsee istuskelemaan ja pitämään rauhassa taukoa, niin Ionitille siinä mielessä miinus, että täältä ne luontaiset taukopaikat puuttuu. Mä tykkään Eniakin ulkonäöstä ja ehkä enemmän juuri näistä niin sanotusti vanhemman keulan Eniakeista. Ja silloin kun mä olin Enikkiä tilaamassa, niin halusin ehdottomasti RS:n ja ehdottomasti tällä Mamba Green värillä. Mun mielestä tää on ihan saakeli hieno väri. Ja mä halusin myöskin nämä isot vanteet, nämä on 21 tuuman vanteet, koska mulle toi auton ulkonäkö on niin tärkeetä. Ja tästä näkyy toi keula, kunhan päästään. Tarkoitan sitä, että tää on se vanhemman mallin keula. Eli näissä uusissa Eniakeissa, samaten kuin Elrokeissakin, niin on sellaiset viirumaiset valot ja erilainen toi maski. Maski ja totta kai konepeilti, niin mä tykkään enemmän tästä tämän mallin Eniakeista. No niin, en tiedä näkyykö teille sinne videolle, mutta nyt on akku ladattu 84 pinnaa ja vajaa 400 kilometriä rangia. Tähän meni aikaa joku 23-24 minuuttia. Me olisi oikeasti voitu jatkaa matkaa jo tyyliin 10 minuutin jälkeen, koska nämä nykyiset sähköautot, nämä lataa pirun nopeasti ja kun Ionity esimerkiksi, niin siellä riittää kapasiteettia, niin ei tällä kerkeä kauaa miettimään. Siinä kun käy vessassa ja parit sämpylät purasee niin kuin meikäläinenkin tuossa ja perhe, niin auto on ollut pitkä aikaa valmis jo ennen meitä. Mutta ei se mitään, me ollaan nyt ladattu ja matka jatkuu. Seuraava stoppi on Kajaanin Ionity ja Kajaani on matkaa vajaa parisataa kilsaa, eli meillä on niin tuplaten rangia tavallaan niin liikaa, mutta ei anneta se hämätä. No niin, karavaani kulkee. Lähdetäänpä liikkeelle. Tuttuun tapaan täältä otetaan toi kaistavahti pois päältä, niin se ei turhaa häiritse tuossa ajoa. Ei muuta kuin let's go. Ei ollut tosiaan Kuopion Ionityllä ruuhkaa. Yksi taksi siinä kävi samaan aikaan lataamassa, mutta muuten oli kyllä hiljasta. Se on aina kun tällä reissulla pääsee ekan etapin tänne Kuopioon ja tästä lähtee jatkaan sitten tonne kohti pohjoista, niin se fiilis vaan niin kuin kasvaa, että jotenkin tämä ensimmäinen etappi on tosi tylsä ajella, mutta tämän jälkeen niin tää on jostain syystä kivempi ja tulee sellainen oikea matkafiilis, kun lähdetään Kuopiosta kohti pohjoista. Sellaista pohdin tässä, kun ollaan ajettu jonossa aika hyvää matkaa. Täällä on muitakin ihmisiä liikenteessä, niin hiljattain oli iltapäivähissä ja olikohan ihan telkkarissakin juttua. Joku taho oli tehnyt kyselyn, että mikäs suomalaisia ärsyttää liikenteessä. Ja, no en tutustunut siihen kyselyyn, mutta näin toki otsikoita aiheesta. Ja tulipa nyt mieleen, että mikä meikäläistä ärsyttää liikenteessä esimerkiksi on se, että porukat humpaa ton kaasun kanssa. Eli välissä ajetaan, jos on vaikka 80 rajoitus, niin ajetaan 90, välissä ajetaan 70 ja välissä ajetaan jotakin muuta niin se on niin tosi ärsyttävää. Ymmärrän, että jos on vanhempi auto eikä siinä välttämättä ole vakionopeuden säädintä, mutta monesti näkee tätä tapahtuvan ihan niin kuin näillä uusimmillakin autoilla, jossa varmasti se vakionopeuden säädin on, niin miksi sitä ei käytetä? No, onneksi tässä kohdassakin on tää mukautuva vakionopeuden säädin, eli ei tarvitse itsellä sitä kaasua annostella eikä jarrua painella. Mutta silti tää on ärsyttävää, kun tämä auto tässä kuitenkin jarruttelee ja kiihyttelee koko ajan, koska edellä menevä tällä tavalla tekee. En ymmärrä, miksi. Niin ja jatkumona tähän vielä se, että toinen ärsytys on nämä kiihytyskaistat. Eli ennen kiihytyskaistaa, vaikka on se 100 rajoitus, niin joku 100 ja 90-95 tai jotain tällaista. Ja sitten kun tulee se ohituskaista, niin sitten painitaan sitä kaasua, ajetaan vaikka 110, joku ajaa vähän reilumminkin. Ja sitten kun se ohituskaista loppuu, niin taas mennään sinne 100 tai niin kuin jopa reilusti alle. Niin minkä ihmeen takia tämäkin? Miksi ei voi ajaa tasaista nopeutta? Lyöt sinne vakionopeuden säätimeen tyyliin 106-107, niin sä et saa vielä sakkoja.
sakkoja ja matka taittuu, kun se nopeus pysyy tasaisena. Ja toisaalta kun nopeus pysyy tasaisena, niin energiaa tai polttoainetta säästyy. Miksi pitää humpata sitä kaasua? No niin, nyt me ollaan täällä Kajaanissa ja toinen pysähdys tällä reissulla. Pari kilsaa matkaa tuonne Ionitille. Tässä on akku 46 pinnan jäljellä ja rangea 216 kilometriä. Eikös Kajaanista ollut Kuusamoon joku alle 250 kilsaa? Eli käytännössä meillä juurikaan ei tarvitsisi ladata täällä Kajaanissa, kun sen verran aika pieni kulutus tässä Eniakissa, mutta koska on taas vähän vessahätää ja koiraakin pitää käyttää, niin ladataan nyt vähän aikaa kuitenkin täällä Kajaanissa. Tää Kajaanin Ionity on, jos katsottiin Kuopiota, niin tääkin on vähän tälleen, no tavallaan syrjässä, toki tää on täällä keskustassa, mutta syrjässä tältä reitiltä. Ja täälläkään ei ole mitään silleen niinku taukopaikkoja, eli tää on vaan niinku täällä kaupungissa ja tuossa on kauppa, mutta ei ole mitään huoltamoa tai silleen niinku ravintolaa tai tälleen, että minne pääsis vähän taukoilemaan. Et Ionitille kyllä vähän palautetta, että nämä Ionitin latausasemat on ainakin mun makuun sijoiteltu vähän huonosti. Täältähän se Ionity löytyi ja täälläkään ei ole kuin yksi auto meidän lisäksi laturissa. Ei paha, ei paha. Mepä tuupataan auto tänne parkkiin ja töpselin kiinni ja sitten koiraa ulkoiluttamaan. Ei muuta kuin latauskäyntiin. Ionity-appi. Missäs me ollaan? Ei me kyllä missään Kuopiossa olla. Me ollaan Kajaanissa. Töpseli numero 6. Mä en tiedä, tää Ionity ottaa nykyään jokaisella latauskerralla niin 40 katevarauksia. Se on mun mielestä kyllä vähän liikaa. APC-latauksella kuitenkin pystyy valittamaan sen summan, millä ladataan tai minkä verran varataan. Eli olikohan se 20 € pienin katevaraus. Tuollainen 40 katevaraus tuntuu kyllä aika kohtuuttomalta, koska tällainenkin Eniakki, tässä on vajaa 80 kilowattitunnin akku, ja sellaisen kun lataa täyteen, niin maksaako se 40 €? Ei kyllä mun mielestä, ei riitä matikkapäätä häätään. Mutta siinä lähti auto lataamaan ja me lähdetään koiran kanssa käymään tuolla. No niin, tässä on mennyt muutama minuutti vasta latausta ja mä täältä puhelimesta näen, että autossa on akkua jo rangea 261 kilsaa, eli käytännössä joku 5 minuuttia, niin me oltais voitu tästä jo matkaa jatkaa, mutta ladataan nyt vielä, kun lähdettiin käymään tässä kävelyllä ja toisaalta kun päästään Kuusamoon, niin ei tarvi heti lähteä sitten siellä etsimään laturia, niin ladataan täällä ja koska Ionityllä on halvempaa kuin APC-latauksella, niin ladataan nyt sitten täällä vähän enempi virtaa. Siellähän se meidän räyhäkkä RS on. Mä huomasin tuossa Kuopiossa, että mä otin siitä oikeastaan sen väärän töpselin. Eli tästäkin kun katsoo, niin mä otin siellä Kuopiossa ton oikeanpuoleisen töpselin, koska ottaa tää vasemmanpuoleinen niin kuin mä tein täällä Kajaanissa. Ei ole tullut paljon näitä Ionity-asemia vielä käytettyä, niin ei osaa tätä oikeata tapaa, mutta ehkä tässä harjoittelun kautta vähän oppii paremmaksi. Nyt on koira käytetty ja akkukin olisi jo valmiina, auto olisi jo valmiina päästä jatkamaan matkaa, mutta tää lähtee käymään tuolla sisällä. Tuolla edessäpäin näkyy olevan joku kauppa, niin pääsee käymään siellä vessassa ja ostaa jotakin ehkä vähän purtavaa ja jatketaan matkaa. Näkyyköhän se tossa, mutta akku on 86%, joten todellakin ollaan valmiina jatkamaan matkaa. Sellainen varmaan tosiaan 5 minuutin lataustoppi olisi riittänyt. Mikäs tämmönen vänkkärä? Joo, muutama minuutin lataus olisi riittänyt, mutta kun ei ihmiset kerkeä pysähtyä nopeammin. Koiraa pitää käyttää ulkona ja ihmiset käypi vessassa ja mekin otettiin jätski tossa, niin ei ihminen pysähdy nopeampaa. Tälläkin stopilla niin meni 23 minuuttia, 24 minuuttia ja auto olisi ollut valmis jo 5 minuutin jälkeen. Et ei tää sähköautoilu kyllä niin kovin vaikeita ole ja ei tarvii niin tuntitolkulla laturilla notkua niin kuin jotkut väittää. Mutta ei siinä, nyt jäätään kohti Kuusamoa. No niin, nyt kun lähdetään ajamaan, niin taas täältä otetaan kaistavahti pois päältä. Pum. Otetaan tuo taukoilmastointi pois päältä, mikä oli koiralle. Ja sitten viimeisenä släpärit pois jalasta ja lähdetään liikenteeseen. Ai. Jahas, tälleen kun sitä seikkaillaan täällä Suomessa, niin löytää kaikkea uutta. Täällä on näköjään sattumalta justiinsa Kajaanissa markkinat. Sieltähän saisi metrilakua tietenkin aika kokonaisedulliseen hintaan. Mutta nyt ei ole aikaa mennä markkinoille, nyt lähdetään Kuusamoon. No niin, viimeinen etappi käynnistyi, eli Kajaani-Kuusamo. Tää on jostain syystä tää parhain etappi ja tässä on eniten sitä fiilistä.
kuinka liian näkyy siellä kamerassa, mutta aikamoinen sadepilvi tuolla eessä. Ja hienon näköistä. Ja sitten sellainen, ollaan täällä jo Kuusamoon mennään matkaa 46 kilometriä ja ollaan täällä poronhoitoalueella. Ja täällähän näkyy jo ensimmäisiä käppyröitä tiellä. Ja ne on kyllä sellainen, mistä mä en tykkää yhtään. Mun mielestä paras poro on leivän päällä savupaistina. Nyt ollaan täällä Suomussalmella ja täältähän on kotoisin toi maailman nopein Heikki, itse Suomussalmen kuha, Heikki Kovalainen. Me ollaan täällä Suomussalmellakin pysähdytty aina silloin tällöin, erityisesti talvella lataamaan. Täällä on APC-lataus tuolla S-Marketilla ja siitä on saanut aina näppärästi lisää virtaa ja siellä on päässyt käymään veskissä ja siellä on kahviautomaatti, niin saanut kahvia koneeseen, mutta tällä kertaa ajateltiin painella ihan suoriltaan tästä vaan ohi ja jatkaa kohti Kuusamoa. Siinä on hiljainen kansa. Ollaan asuttu tässä Huudeilla parikymmentä vuotta ennen kuin ollaan muutettu etelään ja ei ole koskaan käyty katsoa hiljaista kansaa ja mä vähän luulen, että eipä taida koskaan käydäkään. Tuolla on kyllä sen näköistä pilveä, että sattaa ihan maahan asti. No niin, alkaa Kuusamo lähestyä. Meillä on 34 kilometriä enää matkaa ja tämän hetken mukaan niin me oltaisiin 13 yli 6 tuolla perillä. Ja silloin kun me lähdettiin liikenteeseen, niin mun mielestä se arvio oli 6 yli 5. Eli meillä on tullut pikkusen yli tunti tuohon lisää aikaa tuohon matka-aikaan ja sehän johtui siitä, että meillä oli 2 latausta. Kuopio, Kajaani, oliko 24 minuuttia per lataus. Eli se on 48 minuuttia ja vartti tuli siitä, kun kuvailin vähän kaiken näköistä videota siellä sen latauksen jälkeen ja käytiinpä puskapissallakin tossa, niin siitä tuli se lisäaika. Mutta vähän yli tunti siis lataukset ja muu stoppailu toi meille tähän matka-aikaan lisää, niin ihan nätti, ei paha. No niin, meillä on 10 kilometriä vielä tonne Kuusamoon matkaa ja olisi aika summata tämä ensimmäinen siirtymä, eli Lahti-Kuusamo. Enikkehän toimitti taas tosi hienosti. On ollut mukava työnnellä menemään. Ehkä pikkusen alkaa selkä menemään jummiin näin. Olisiko tässä 7-8 tuntia ajettu yhteensä. Ei ole pitkä aikaa tullut näin kauan istuttua autossa, niin se selkä ehkä senkin tekee jumittaa. On ollut ihan hyvä keli ajella. Aurinko paistanut tai välissä puolipilvistä ja välissä täyspilvistä. Välissä tuli vettäkin, mutta tosi hyvä keli ajella. Ei ollut tietöitä yhtään, mutta monessa paikkaa oli uutta asfalttia jo veetty, niin oli hyvä ajella. Liikenteessä ei oikeastaan ollut töttöröitä matkassa. Kaikki ajanut mun mielestä ihan suukot hienosti. Välissä oli niitä jonoja ja sen takia vähän sitä humpaamista, mutta se nyt on ihan normaalia. Mutta joo, ihan kiva ensimmäinen siirtymä. Nyt ollaan Kuusamossa sitten lauantaista tiistaihin. Ja sitten lähdetään ajelemaan leville ja siinä on sitten siirtymä numero 2. Mutta kohta ollaan Kuusamossa ja ajattelinpä sieltä näyttää muutamia juttuja, missä me tykätään käydä ja mitä vois muillekin suositella, niin nähdään kohta lisää. Niin sellainen vielä unohtui, että me ollaan täällä perillä ja tuossa toi trippi näyttää 675, mutta mä nollasin sen ehkä 30 kilometrin jälkeen, eli tosiaan kyllä me 700 kilometriä vähän yli ollaan ajettu. Ajoaika 7,5 tuntia ja siitä se ehkä parikymmentä minuuttia, 15 minuuttia vielä lisäksi ennen kuin mä tän nollasin. Kulutus vajaa 18 kilowattituntia ja näin päin pois. Keskinopeus 91. Kuusamon APC-lataus ja tässä näkyy syy, miksi mä kävin Ionitilla tällä reissulla. Eli näitä menee aina yhdessä reissussa silleen, että päivän aikana menee pari rieskaa ja tässä jos 3, 4, 5 päivää viettää, niin 10 rieskaa menee helposti. No niin, tervetuloa tänne kaikkein pyhimpään, eli mitä ihmettä? Skodassa on start- ja stoppinappi. Näkisin, että 2 euron hinta munkikahvista on vielä ihan silleen kohtuullinen. Yksi sellainen hieno paikka, missä kannattaa käydä, kun täällä Kuusamossa pörräätte, niin on niin sanotusti, mutta ei Vaasakassin kummempia ole. Siellähän löytyy muun muassa vankila ihan sitä meren rannasta.